korkeakouluissa ja yliopistoilla ei käytetä Wikipediaa tai Googlea, koska ei koskaan voi varmistua siitä, onko aineisto, mitä täältä löytyy, aitoa. Googlen sijaan käytetään aina tietokantoja. Tietokannat eivät ole avoimia eivätkä ilmaisia, mutta eri yliopistot ja korkeakoulut maksavat siitä, että saavat käyttää tätä sisältöä. Näihin tietokantoihin kuka tahansa ei voi julkaista mitään tietoa ennen kuin sitä on tarkistettu. Ja tarkastajat ovat hyvin tarkkoja siitä, kelpaavatko nämä tekstit, artikkelit, tutkimukset tähän tietokantaan. Tutustumme nyt lyhyesti, minkälainen on tämä tietokanta. Haen tässä fake newsia. Tässä näytetään kirjaston kokoelmia, mutta menen e-artikkeleihin, koska haluan lukea kaiken netin selaimen kautta. Julkaisuvuodeksi valitsen 2017. Tämän kaltaiset artikkelit ovat luettavissa vain ainoastaan tietokannan kautta.